Kakken liikkeessä joeta alan työ liikkeessä joo. Kynse kootu kuivattama joeta alan työ kuivattama joo. Uvias kurjast kakkelema joeta alan työ kakkelema joo. Minä teetä mielittämä joeta alan työ mielittämä joo. Eskule kuvjas kurttemista joeta alan työ kurttemista joo. Kolkse minu koletasti joeta alan työ koletasti Une keneläs mä kuva, une kotilas mä tii, une teki. Pane une siis patjolle postelille puhkaamaan, sinakka keträämään, virka vodki verättämään. Kullu kulla kuuslekkönä, läppä leivo peräkeni.